Yhä vaikeampi on ihmisen keksiä uusia, ennennäkemättömiä asioita, joissa toteutuu toive tehdä jotain omaperäistä, uutta ja jännittävää. Tunnemme sanonnan, kaikkea ne saksalaiset keksivät. Pitkävuoren suurmäkeä ei tässä kunnosteta mäkihyppykisoja varten, vaan eräs saksalainen autotehdas on saanut päähänsä tehdä mainosta ajamalla vauhdinottorinteen ylös vakiomallisella henkilöautolla. Jos kaikki tulee onnistumaan, on tässä ainesta vaikka ennätysten kirjaan saakka. Mäkeä kunnostetaan ajokuntoon paikallisen urheiluseuran Kaipolan vireen talkoovoimin. Auton nosto hyppyrinnokalle suurella autonosturilla antoi jo aihetta ihmetellä, että näinköhän vetää vesiperän koko hullu homma. Moni kauempaa katsonut ohiajaja hieraisi silmiään ja mietti, että pitäisikö hän vaihtaa silmälasit. Näytti ihan kuin olisi ollut auto tuolla hyppyrinnokalla. Amerikkalainen helikopterikuvaaja valmistautuu kuvaamaan kameralla, jota uteliaat harrastajakuvaajat ihastelevat silmät pyöreinä. Operaatio ikuistetaan filmille useasta eri kuvakulmasta. Suomen talvi saattaa olla yllätyksiä täynnä. Kuvaajat toivovat tyyntä, verkkaisaa lumisadetta, mutta ennusteet lupaavat tuulta ja tuiskua. Saksalaisen pilotin ohjaama kopteri nousee. Kuvaajan jalat roikkuvat ulkopuolella. Hän on asemissaan kameran takana. Autoa ohjaa saksalainen tallikuski, kuuleman mukaan sikäläinen mestari edellisvuodelta. Hän saa viime hetken ohjeita tallipäälliköltään. Yhteistoimintaa helikopterikuvaajan ja autokuskin välillä pitää suomalainen maahantuojan edustaja kyselemällä viime hetken tunnelmia hyppyrinnokalta. Tapahtuu ensimmäinen lähtö. Auto nousee jyrkkää jäistä mäkeä, mutta jää lyhyeksi tämä yritys. Eikö ne ajakaan tonne ylös? No mitä ne antaa, kun se ajetaan toisinpäin? Minä ajan sen toisinpäin. Rahaa laveriin, niin minä räppään tosta sen toisinpäin, se on turvakaareta kypärää. Ei onnistu. No, nää on nyt aulis muita kuin olympialaisia. Auto lasketaan takaisin lähtöalustalle hiekkalastissa olevaan kuormuriin kiinnitetyn vaijerin avulla. Auton putoaminen alas laskuvaijerin pettäessä on varmistettu toisella hätävaijerilla, johon kiinnitetyn lukon voi kuski aukaista auton sisältä. Ei me. Riittävän ylös menee. Niin no, jos te tingitte tästä matkasta, niin miksei silloin? Loput työnnetään. No joo. Ich war am Ende, wenn wir fertig sind mit allem. Jetzt gucken wir am weitesten fliegen. Ja. On viimeinen hetki saada ajo purkitettua. Sää on kuvaajien mukaan suhteellisen ihanteellinen, mutta ilmassa leijuu epävarmuuden tunnetta. Tunnelma tiivistyy kuvauskopterin noustua ilmaan. Ja lähtö. Nouseeko? Nouseeko? Se nousee. Ajo on onnistunut. Viikon rankka uurastus on päättymässä. Toivottavasti kuvaus on myös onnistunut, ja sehän selviää pian. Ilmeistä päätellen kaikki on kondiksessa. Automainonta on juuri saanut uuden haasteen.
Na, den haben wir jetzt hier mit weitergebracht. In der Vorwärtsbewegung. Aber du vergessen hast,